Hei, olen Simo Sahari ja esittelen teille uuden musiikkikoulun, joka on nimeltään Rytmirekka. Rytmirekka on musiikkikoulu pyörien päällä. Siellä oppiminen on mukavaa. Voit tilata Rytmirekan myös esimerkiksi polttariporukoittesi tai vaikka työyhteisön numeroksi. Voimme opetella jonkun tietyn kappaleen soittamaan yhdessä tai vaikka säveltää uuden teoksen. Rytmirekka saapuu mielellään myös yleisötapahtumiin tuomaan positiivista kuhinaa omalla pirteällä olemuksellaan. Jos kiinnostuit tästä, niin lisätietoja löydät osoitteesta www.rytmirekka.fi. Kiitos.